Vaan hyppätä. Nyt ollaan oikealla korkeudella. Okay, see you. Meillä toinen tyyppi ei hypännyt. Hyppäsin. Milloin tää piti aukaista tää laskuvari? Ai vittu! Jarruta! Ai niin, se piti aukaista, noin. Hyvä. Se on koko maassa. Joo, toi vaan ikävä kun toi. Mä oon maassa. Miten tää Puolestaan toi. Layoutti ton kartan. No, okay. Mulla on joku 10 metriä maahan ja mä asin varjan tossa. Jännä kakkaa vähän housu. Kertokaa miten se... Miten se NV toimii. En mä tiedä. Oi! Ei, jumalauta. Tuppas kattoo mihin mä laskeuduin. Nyt mun pitäis päästä pois täältä. Johonkin tikun nokkaan. Auton päällä. Ei kun lampun päälle. Että on hyvältä alla. Striikissä. Joo, mä yritän hypätä täältä pois. Ui, perkele. Noniin. Hyvä. Auto huutaa hunoja. Ai tää pisti automaattisesti